kun ne epäilykset siitä, että päätöksenteossa on käytetty muita lukuja, virkamiesvastuulla annettuja valtiovarainministeriön lukuja, niin on erittäin paha isku demokratiaa kohtaan. Kyllä ihmisten pitää luottaa siihen, että päätöksenteko tapahtuu virallisilla luvuilla, kaikilla on luotto niitä lukuja kohtaan. Ja no, nyt myöhemmin niin pääministeri kuin valtiovarainministeri on kiistänyt nämä aiemmat tiedot. Mutta ei tästä tyylipisteet voi antaa. Otetaan sitten vastausvuoroon tänne hallituspuolueen edustaja, Sampsa Kataja, verojaoston puheenjohtaja. Mitä vastaat? Niin no, nythän tehdään vuosikymmenen suurinta verouudistusta, erityisesti yhteisöverotuksen osalta. Mutta kun kysyin, että minkälaisen kuvan tämä antaa nyt hallituksen toiminnasta tämä 2 viikon show, niin nyt vastaat siihen kysymykseen. No, eihän tämä mikään tyylikäs prosessi ole ollut, että ilman muuta olisi pitänyt ennen päätöksentekoa käydä huolellisemmin läpi kaikkien ministereiden asiat, jotka silloin päätettiin, että kyllähän valmisteluaikaa on ollut pitkin talvea ja oikeastaan nyt nämä mallit perustuu Hetemäen työryhmän raporttiin, joka on ollut 3 vuotta jo pöydällä ja niitä parametreja, lukuja on laskettu, täsmennetty, käyty erilaisia vaihtoehtoja läpi ja olisi tietysti ollut toivottavaa, että kaikki puolueiden puheenjohtajat olisi käynyt ne yhtä lailla aktiivisesti. Mutta kun minä ymmärsin, että se viimeinen malli, joka nyt on siis tänään muuttunut, niin eihän se ollut siellä 3 vuotta. Sehän tuli viime tingassa. Niin siis tämä perusrakennehan on käytännössä se sama. Jos puhutaan nyt vähän yksityiskohtaisemmista vaihtoehdoista ja tästä tänään vielä kello 15 voimassa olleesta osinkoveroesityksestä. Niin, siis valtiovarainministeriö laski puolueiden pyynnöstä useita, voi sanoa, että muutama kymmenen erilaista mallia, jossa nämä prosenttiluvut muuttu. Laskettiin niiden erilaisia vaikutuksia ja nimenomaan valtiovarainministeriöltä kysyttiin, että miten nämä luvut ja ratkaisut vaikuttaa tavallisiin suomalaisiin ihmisiin, miten ne lisää työllisyyttä, kannustaa yrityksiä kasvuun ja sieltä haettiin se optimaalinen malli ja ratkaisu on tänään tehty aika hyvä malli. Uudestaan. Otetaan tänne Suomen yksi johtava veroasiantuntija.